sisään. Tsekata löytyiskö mitään lisää. Kävelis kerrankin sinne minne se tie voi viedä. Ehkä yksi maailman harhoista on se mitä olet juuri saamassa. Polku lisää elämän jatkuvassa fraktaalissa. Mitä huominen tuo ja onko sillä mitään järkevää sanottavaa? Tapahtuvat asiat ovat kuitenkin arvoituksia aina. Yöt tuntuu yötä niin kuin kohta varmaan jokainen päiväkin. Varjon valoa karkuun juoksee silloin kun niille tarvetta olisi. Kellon tikitys jostain kuuluu, mennyt aika on turha odottaa. Herätyksen viimeisen tunnet, vaikka ei hän sellaista ole. Toista luonnetta ja tuulen puhallus kuuluu lavuaariin viemärin aukosta. Mitä se kertoa tahto, no sen voi itse jokainen tulkita ja miettiä samalla mitä tekee siellä sekavuuden kourissa. Nurkissa kolisemaan alkaa ja seinätkin hyvää matkaa jo toivottaa. Mukavahan tästä reissusta taas kerran taitaa olla tulossa. Mitenhän tässä vielä käy ja mitä se on ollut silloin joskus ennen? Selviääkö se koskaan vai onkohan se ainut asia, minkä tiedämme?